Ja vedätellen nyt noin puoli tuntia aivojumppaa. Ja tässä kävi juuri niin kuin mä ajattelin, että mulla oli hienot tämmöiset materiaalit, ja kun mä oon itse näkövammainen, niin mä voin lukea paperista, niin mulla oli ne tietokoneella, ja sitten se tietokonetekniikka petti. Joten nyt meillä tulee olemaan ihan kivaa, kun mä en yritäkään katsoa mistään. Ja nyt tää mikkihommakin tuli vähän yllätyksenä, ja täällä nyt ei ihan toiminut kaikki, niin sit kun mun pitää välillä saada kädet vapaaksi, ja mä en voi pidellä tätä lähellä suuta, niin sitten mulla on tuossa assistentti vieressä, joka ojentelee mulle mikkiä suun eteen tarvittaessa. Joten tällä tavalla, mutta yllätys, mä hoidin nämä hämmingit sillä, että mä tein tuossa vähän aivojumppaa ennen kuin mä tulin tänne. No niin, eli nyt me ollaan auditoriossa. Aivojumpassa on semmoinen 26 erilaista liikettä. Osa niistä on semmoisia koko vartalon liikkeitä, että me ei edes pystyttäisi niitä tekemään täällä. Mutta me otetaan täällä vähän semmoista, miten se sanoisi, kontaktia aivojumppaan. Eli vähän testataan sitä ja vähän kerron välillä jotain. Mutta teoriaa en kauheasti kerro, koska aivotutkimus on alue, joka ei itsekään tiedä ihan tarkkaan, mitä se tutkii. Tai tavallaan tietää mitä tutkii, mutta niin monimutkainen alue, että koska itse en ole aivotutkija, en edes yritä mitenkään tyhjentävästi selittää näitä asioita. Ja mulla oli vähän aikaa sitten semmoinen kriisi, kun kouluttauduin aivojumppakouluttajaksi. Taisin valmistua 2006. Ja silloin aivoteoriat oli erilaisia kuin tänä päivänä. Ei tietenkään kokonaan, mutta silloin oltiin enemmän sitä mieltä, että meidän aivoissa on selkeitä erillisiä kolmikerroksisia ja lateraalisia ja etutakasuuntaisia alueita, jotka jotenkin hoitaisi hommaa niin kuin jokainen kerrallaan. Et puhuttiin, että on selkeästi liskoaivot ja keskiaivot ja aivokuori ja niillä olisi hyvinkin erilaiset tehtävät. Mutta tänä päivänä ollaan sitä mieltä, että aivot toimii niin paljon yhdessä, että ei voida enää tehdä tämmöistä jakoa. Ja tämä aivojumpan teoria alkuaan perustui aika paljon tähän kolmijakoon ja siihen, että meillä olisi niinku oikea puoli se, joka aina on se luova, ja vasen puoli on aina se matemaattinen ja kieltä ymmärtävä. No, sekin on romuttunut. On ne vähän silleen. Suurimmalla osalla ihmisistä kielikeskus on vasemmalla ja osa luovista jutuista oikealla, mutta kaikki nämä toiminnot on silti niin oikeastaan koko aivojen toimintaa. Ei voida enää niin jakaa, että joo, nyt ajattelen vasemmalla ja nyt oikealla puolella. Sama juttu, näkökeskus on tuolla takaraivossa, mutta silti näkeminen esimerkiksi on oikeastaan koko aivojen ja jopa koko kehon asia. Eli me nähdään eri tavalla eri tilanteissa meidän niin kehonkin tilanteesta riippuen. Ja nyt sitten me tehdään tämmöinen pieni testi. Eli nyt ne, jotka haluaa tehdä seisten, voi nousta seisomaan, mutta se tarkoittaa, että silmät kiinni seisominen on helppoa. Ja jos on vähänkin epävarma olo, niin sitten istutaan. Ja nyt mä pyydän, että kaikki laittaa silmät kiinni. Ja vähän aikaa keskitytte siihen omaan oloon kehossa. Ja teette semmoisia pieniä testejä, että koetatte itseänne vähän vasemmalle ja vähän oikealle ja vähän taakse ja vähän eteen. Ja mietitte, että mikä suunta on semmoinen helpompi tai vaikeampi. Tämä meidän kehon tilanne vaikuttaa aina meidän aivoihin. Ja meidän aivojen tilanne vaikuttaa aina kehoon. Eli ei ole olemassa semmoista kahtia jakoa, että nyt toimii vain aivot ja nyt toimii vain keho, vaan aina ne on yhteistoiminnassa ja vaikuttavat toisiinsa. Ja yksi aivojumpan idea on siinä, että vaikutetaan kehon kautta aivoihin. Ja nyt kun on vähän testattu sitä heilumista, niin nyt mä olen hetken hiljaa ja kuunnelkaa, mitä ääniä kuulette ympäristöstä.
Noin. Ja sitten, no niin, etin taas mikin. Sitten vielä aukaisette silmänne ja katselette ympärille, niin mitä havaitsette? Ihan muutama sekunnin ajan. Ja nyt me tehdään ensimmäiset aivojumppaliikkeet. Katsotaan, kuuluuko toi, jos tuon mikin jätän pikkusen sivumalle. Ei taida muuten kuulua, tuppasti. Jaha. No niin. Eli otamme kiinni korvista. Tää on mikki. Lähemmäs. Kuuluu. No niin. Korvista. Mun täytyy nyt tätä assistenttia ohjata. Tule tännemmäksi. Jaha. Pidä se lähellä minun suuntaan, mutta älä mene eteen. No niin. Ja otamme kiinni korvista täältä yläosasta. Ja alamme vetää korvia ylöspäin. Ihan niitä tälleen niin kuin oikein kiskoen, niin kuin haluttaisiin nämä korvien nämä kaikki mutkat saada suoriksi ja tulla semmosiksi peikoiksi. Eikö peikoilla ole semmoiset korvat, että ne on vähän ylöspäin venyneet. Ja vedetään niitä myös taaksepäin. Ja lopulta vedetään niitä täältä korvanipukasta alaspäin. Ja tehdään tää juttu 3 kertaa. Noin. Minä olen valmis, jos on vähän kesken, niin voitte tehdä loppuun asti. Tämän liikkeen nimi on ajattelumyssy. Mä kohta kerron tästä ihan vähän lisää. Sitten tehdään vielä toinen liike. Otetaan vasemmalla kädellä kiinni oikeasta hartiasta. Ihan tämmönen pihtiote. Ja käännetään pää sinne oikealle. Katsotaan sinne oikean hartian suuntaan. Vedetään ilmaa sisään ja pää käännetään vasemmalle ja hengitetään ulos. Ja uudelleen. Puristetaan hartiaa, hengitys sisään, päänkääntö, hengitys ulos. Ja vielä 3. kerran. Sitten otetaan oikealla kädellä vasemmasta hartiasta. Tehdään peilikuvana ihan sama juttu. Pää vasemmalle, hengitys sisään ja kuulitte varmasti, että puhalsin ulos. Uudelleen. Ja vielä kerran. Ja sitten vaan hartiat rennoksi ja muistakaa jatkaa hengittämistä. Mikä? Voin ottaa mikin hetkeksi. Ja nyt sitten pistäkää silmät kiinni ja kuunnelkaa hetken aikaa, mitä ääniä kuulette ympäriltä. No niin. Osa teistä ehkä huomasi, että kuuleminen muuttui. Se, että mihin suuntaan se muuttui ja miten se muuttui, riippuu siitä, mikä teillä oli aivojen tilanne ennen tätä harjoitusta. Jos kaikki oli hyvin tasapainossa kuulon osalta, niin ehkä mikään ei muuttunut. Mutta sitten saattoi tulla jotain huomiota, että hei, tuollahan kuuluukin tämmöinen hurina. Tai jotain ihan pientä, joka tuli vaikka vieressä istuvan hengitys kuuluikin, vaikka ei äsken kuulunut, ynnä muuta. Eli nämä liikkeet useimmiten vaikuttaa kuulemiseen, kyllä muuhunkin, mutta niissä on pitkät tarinat, että mihin kaikkeen ja meillä on vain puoli tuntia aikaa. Mutta näitä kannattaa tehdä esimerkiksi, jos on tulossa luennolle tai varsinkin jos menossa konserttiin, niin saattaa yllättävästi yhtäkkiä kuulla, että hei, mähän kuulen tuon soittimen, äsken mä en kuullut sitä.
Jos vain kehtaa, minä itse kyllä kehtaan tehdä näitä ihan siinä jo istuessa konserttikatsomossa. Ei ne niin hassuja ole, monet rentouttaa hartioitaan erilaisilla liikkeillä. Ja esimerkiksi tämä pöllöniminen liike, jota tehtiin äsken, kun käännettiin päätä, niin se muun muassa rentouttaa meidän niin sanottua trapeziuslihasta, eli tässä hartian päällä olevaa, joka suoraan hermottuu aivohermosta, ja sen hermon tilannekin vaikuttaa meidän aivojen ja kuulon toimintaan. Ja sitten tehdäänpä vähän lisää liikkeitä. Mä annan taas tämän mikin tuolle assistentille. No niin, kiitos. Nyt laitetaan kädet tähän silmien eteen. Mulla on nyt niinku peukaloista tämmönen, en tiedä näkyykö sinne asti, mutta vähän niin kuin peukalit tekee tämmöisen ruksin. Ja mä katson sitä ruksia. Ja nyt tässä liikkeessä on tärkeää, että pää pysyy paikallaan, mutta kädet liikkuu. Ja yksi tärkeä asia on hengitä. Se on aina tärkeää, mutta sitten kun keskittyy johonkin uuteen, niin se hengitys helposti unohtuu. Ja nyt mä lähden viemään näitä käsiä. Teette vaikka perässä saman tien tai katsotte ensin tän ekan liikkeen. Tämmöisenä makaavana kahdeksikkona, eli äärettömyyden merkkihän tämä on samalla. Tämän liikkeen nimi on laiska kahdeksikko. Nämä on nimetty aika paljon lapsille. Ja mä seuraan tätä liikettä silmillä, eli pää pysyy paikallaan ja silmät seuraa. Tässä liikkeessä on ajatus, muun muassa, että silmien liike vaikuttaa suoraan aivoihin. Eli kun silmissä on paljon tämmöisiä pieniä lihaksia, jotka tekee tämän motoriikan, niin aivot joutuu tekemään työtä silmien liikkeiden kanssa, kun tästä tulee aika symmetristä. Te saatatte huomata, että johonkin suuntaan ne silmät on hankalamman liikuttaa kuin johonkin toiseen. Ja toiseksi, kun tämä liike on varmaan suurimmalle osalle aivan uusi, niin tässä tulee aivoille uutta työtä, jolloin aivot aina saavat uusia hermoverkkoja toimimaan. Kolmanneksi tässä tulee niin sanottu keskilinjan ylitys, joka on yksi hyvin tärkeä asia monenlaisessa aivojumppaharjoituksessa ja käytetään paljon erilaisissa oppimisvaikeuksissa. On käytetty paljon esimerkiksi kehitysvammaisten kuntouttamisessa ynnä muussa kaikennäköistä keskilinjan ylitystä. Siinä oli semmoinen kuin laiska kahdeksikko. Ja sitten tehdään vielä semmoinen liike kuin aivonapit. Eli laitatte vasemman käden navalle, kämmen napaa vasten, ja oikea käsi tulee tänne solisluiden alle, niin että mulla on peukalo täällä oikean solisluun alla ja etusormi ja keskisormi vasemman solisluun alla, mistä löytyy tämmöiset pehmeät kohdat. Ja sitten ruvetaan hieromaan sieltä solisluiden alta. Se saa vähän sattuakin, ne saattaa olla kipeät ne pisteet siellä. Ja ruvetaan samalla viemään silmiä vasemmalle ja oikealle. Eli tehdään tätä samaa keskilinjan ylitystä kuin tuossa äskeisessä liikkeessä, mutta vähän ehkä helpommin. Mutta nyt joutuu keskittyä siihen, että hieroo ja liikuttaa silmiä yhtä aikaa ja vielä sitten hengittää. Se on se, joka yleensä sitten viimeistään unohtuu. Kaikkeen muuhun onnistuu keskittymään. Ja tätä tehdään noin puoli minuuttia, joka alkaa olla mennytkin jo. Vaihdetaan toisinpäin. Oikea käsi navalle, vasen käsi solisluille. Jatketaan hieromista ja jatketaan silmien liikuttamista. Ja se hengitys mukaan. Ja se riittää tää aika hyvin. Tehdään ihan pieni hengitysharjoitus. Laitatte kädet alavatsalle.
Ja sitten hengitetään niin, että vatsa pullistuu. Kolme, neljä semmoista syvää hengitystä. Tämä on hyvä liike varsinkin meille naisille, kun me aina yritetään olla silleen hoikan näköisiä, niin sitten vedetään vatsaa liikaa sisään. Pitäisi hengittää sinne alavatsaan. Nyt sitten katselkaa ympärillenne uudelleen ja miettikää, mitä te havaitsette. Ja tässä vaiheessa saattaa moni huomata, että havaitsee vähän enemmän. Aivoja voi tavallaan niin kuin ohjatakin sillä tavalla, että esimerkiksi näillä liikkeillä, että olen ollut esimerkiksi itse semmoisessa harjoituksessa, että katso mitä kaikkia punaista on ympärillä. No silloin näin vielä vähän paremmin, että havaitsin niitä punaisia. Sitten tehtiin muutama harjoitus ja sitten piti katsoa uudelleen, paljonko punaista on ympärillä. Niitä olikin yhtäkkiä paljon enemmän. Eli ikään kuin ne aivot viritti semmoisella tavoitteella, että hetkinen, nyt mennään tuota kohti. Mä haluan havaita enemmän. Ja mä oon tässä saanut pieniä kuiskauksia sulta assistentilta, että multa alkaa loppua kohta aika. En tiedä mitä kello on, mutta tässä oli pieni... Anteeksi? Voit jatkaa vielä. Selvä, voin vielä jatkaa hetken. Tässä oli tämmöinen pieni näyte siitä, että tämmöisen niin kuin havaitsemiseen, oppimiseen, eli kuinka voi kuuloa ja näköä harjoittaa aivojumpalla, joka on tietysti tärkeää, varsinkin jos olette jossain luennolla, jossa on siellä jotkut kalvosulkeisetkin, niin olisi aika kiva niin kuin nähdä ne kalvot siellä takana. Minä en teille semmoisia järjestänyt. Ja kuuleminen on hyvin tärkeää, mutta kun kuuleminen ja näkeminen todellakaan ei ole vain korvat ja silmät. Sen lisäksi, että korvista tietysti pitää mennä aivoihin se tieto, niiden korvien pitää toimia. Sen jälkeen täytyy vielä aivojen käsittää, mitä kuultiin. Ne pitää yhdistää se kuuleminen johonkin, mitä on jo oppinut, että edes ymmärtää, mitä puhuttiin. Vaikka kuinka on suomen kieltä, niin ei välttämättä ymmärrä. Näkeminen on sama juttu, että se pitäisi informaatio mennä sinne aivoihin asti, pitää ymmärtää näkemänsä. Usein pitää kuulla ja ymmärtää näkemänsä yhtä aikaa. Ja tähän kaikkeen vielä liittyy se, että mikä on meidän kehon tilanne. Eli jos kehossa on hyvin epätasapainoinen olo, niin ne aivotkin on epätasapainossa. Ja kun kehon tilannetta saadaan tasapainotettua, niin ne aivotkin tasapainottuu. Ja kun aivoja saadaan tasapainotettua, niin kehokin tasapainottuu. Eli siitä tulee positiivinen kierre. Nyt mä vielä teettäisin yhden liikkeen. Mä näytän sen pikaisesti seisten, mutta kun täällä ei oikein mahdu sitä tekijä seisten, niin otatte sen mallin vaan niin kuin kotiin mukaan. Ja sitten mä näytän, miten se tehdään istuen, jos ei seisomaan pysty. Ja sitten mä luulen, että meillä on aika käytetty, paitsi että me tehdään pieni loppu, tämmöinen, mitäs se olisi, havaitseminen. Pieni hetki. No niin. Assistentille taas tämä mikrofoni. Ja nyt mä teen semmoista liikettä kuin ristikäynti. Se on yksi aivojumpan oikein perusliikkeistä, joka tehdään niin, että ruvetaan ihan kävelemään paikallaan. Ja kun saadaan semmoinen tahti, joka on hitaampi kuin normaali kävelytahti. Eli joutuu hiukan tasapainottelemaan. Sen jälkeen ruvetaan vielä oikealla kädellä napauttaa vasenta polvea ja vasemmalla oikeaa polvea. Ja tehdään riittävän hitaasti, että on pikkusen semmoista niinku yrityksen makua siinä hommassa. Ja muistakaa hengittää.
näytän vielä, miten se tehdään istuen. Mikäli mä löydän täältä tuolta. Siellä on tuoli. Siitä vähän eteenpäin vielä. Vielä vähän. Siinä on nyt takana se. Mä olen pöydän takana. No niin. Ja sitten tämä mikki. Kiitos. Istuen tää tehdään sitten, jos ei riitä liikkuvuus niin kuin välillä on, niin se voi tehdä ihan näin, että nostaa sitä jalkaa ja sillä vastakkaisella kädellä täräyttää sinne polveen. Mutta vähän enemmän saa haastetta, kun täräyttääkin sillä kyynärpäällä. Ja tää vaatii jo sitten vähän liikkuvuutta sinne kehoon, mutta tässä on se hyvä puoli, että tässä liikkeessä on tärkeää saada kehoon kierto. Ja tässä se varmasti saa sen kierron. Tässä ei tule niin paljon sitä tasapainoa, mutta tulee kiertoa enemmän. Noin. Tehdäänpäs pieni loppuhavainnointi. Hengästäkääs ensin syvään vähän, jos äsken unohtui hengittää. Se käy niin helposti huomaamatta. Ja sitten laitatte silmät kiinni. Ja kokeilette uudelleen sitä, mitä aluksi tehtiin. Eli vähän huojutte oikealle, vähän vasemmalle, vähän eteen, vähän taakse. Ja huomioitte, miltä se nyt tuntuu. Eli monella saattaa vähän muuttua, ehkä se vaikeampi suunta tuli helpommaksi, tai jotkut suunnat menee pidemmälle helpommin, olo tuntuu tasapainoisemmalta. On aina mahdollista, että menee hankalammaksi, mutta se on paljon harvinaisempaa. Nyt on sitten ihan lyhyt tilaisuus, jos joku haluaa kysyä jotain tai kommentoida jotain. jos katsoo? Nyt on aika vähän. Mulla on itsellä semmonen kotisivu, joka mä oon tuolla niin kuin Keski-Uudenmaan näkövammaisten pöydällä, niin siellä on tämmöisiä QR-koodeja, millä saa sit avattua niitä mun kotisivuja. Mä itse juuri tässä muutama päivä sitten etin uudella systeemillä, niitä löytyy englanninkielisenä, mutta hyvin vähän suomeksi. Eli meitä aivojumppakouluttajia on Suomessa todella vähän. Ja meitä, jotka vielä jotain aktiivisesti tekee, on vielä vähemmän. Et mulla on itsellä nyt ilmestynyt yksi tämmöinen verkkokurssi, joka on lähinnä jännitykseen. Se on esiintymisjännitykseen hyvin pitkälti. Ja sitten mulla on tulossa toinen semmoinen, joka on lähinnä silmien leputtamiseen ja samalla aivojen niin kuin virkistämisen kesken työn. Lisää tulee sitä mukaan, kun mä nyt ehdin niitä tehdä ja järjestellä. Mutta niistä saa tietoa sieltä sivulta. Ja sen sivun taas löytää hyvin, jos tulee siellä pöydällä käymään, mutta sille on hyvin yksinkertainen osoite, eli aivojumppakurssi.fi. Ja sen lisäksi mun niin kun omilla muilla, kun mulla on myös hoitoalaa, niin sieltäkin sivulta löytyy jonkun verran tietoa. Mutta jos sinne aivojumppakurssi.fi-sivulle menee, niin sieltä pääsee myös kaikkiin niihin muihin tietoihin käsiksi. Kiitoksia. No niin, hyvinhän tuo.